Porin lauantai-ilta on iloa tulvillaan ja tänään Hurmokseen yritetään Isomäellä nousta vierailija Helsingin IFK:n kustannuksella. Hurjavireinen kotijoukkue on voittanut 6 ottelua peräjälkeen. Tänään upea merkkipaalun saavuttaa kokenut lietolaisen kiekkokoulun kasvatti Aki Uusikartano, jolle täyteen tulee tänään 700 ottelua SM-liigassa. Onneksi olkoon! Hyvin alkaa Ässien 7. peräkkäisen voiton metsästys tänäänkin. Ylivoima toimii, veli-Matti Savinainen ja Joel Armia tekevät loistavat esityöt ja tarkka syöttö tavoittaa maalin edustalta puolustaja Sean Heskan. Komea viimeistely ja porilaiset johtoon. Saskatoonin miehelle kauden 7. maali. IFK onnistuu kuitenkin vastaamaan nopeasti Ässien terävään alkuun. Ville Uusitalo istuu rangaistujen penkillä, kun helsinkiläisten kultakypärä Joakim Eriksson tavoittaa Ässien puolustusneljön keskeltä Roope Talajan. Viime kaudella 18 liigamaalia viimeistellyt Talaja iskee nyt osuman numero 11 ja tuo ottelun tasoihin. Reilut 15 minuuttia kellossa, kun porilaiset saavat jälleen aihetta huutaa. Eikä nyt kiroilla, vaan juhlitaan. Sami Mutanen siirtää kiekon Joel Armialle, joka on avauserässä hurjassa syöttövireessä. Nopea oivallus siirtää kiekon Severi Sillanpäälle luukulle ja tämä viimeistelee tyylillä. Joni Orti on tilanteessa voimaton ja Ässät nousee 2-1 johtoon. Ottelu on ylittänyt puolivälin, kun Ässät alkaa ratkoa hommaa. Niko Aaltonen ja Sami Lähteenmäki pelaavat paikan viivaan Tommi Taimelle, joka laukoo erittäin tiivin maskin takaa kiekon sisään ohi Ortion. Yli kuukausi sitten edellisen ottelunsa pelanneelle Taimelle tämä osuma on kauden ensimmäinen. Tilanne 3-1. Ja lisää kylmää jäätä IFK:n levyhousuun kaataa supermies Joel Armia. Buffalon ykköskierroksen varauksen lavasta lähtee jo kolmas maaginen syöttö illan aikana. Tällä kertaa kiittää veli-Matti Savinainen ja viimeistelee upean osuman maalin kattoon ohi Joni Ortion. Porilaiset jo 4-1 johdossa, Savinaiselle kauden 16 maali. Ässät ottaa tänään komean voiton 7. perän jälkeen. Ville Uusitalo ja Tommi Taimi alustavat illan viimeisen maalin, jonka saa kunnian viimeistellä Ässien ruotsalaispelaaja Daniel Brunin. Mies kampeaa kiekon sisään maalin takaa ja sytyttää Isomäen taululle loppulukemat 5-1. Brudinille kauden 9. osuma ja IFK odottelee edelleen ensimmäistä vierasvoittoaan Raimo Summasen komennuksessa.